Tämä on podcast itsetuntemuksesta, johtajuudesta, yhteistyöstä ja viestinnästä. Kutsumme sinut kuuntelemaan avoimuudella, uteliaisuudella ja rohkeudella. Hosteinasi Saija Field ja Anna Sorko. Tämä on luontaisesti täydellinen. Tässä jaksossa lähdetään tutkimaan tiimiuskomuksia. Tuossa edellisessä jaksossa juteltiin uskomuksista myöskin, mutta enemmän yksilön näkökulmasta ja yleisellä tasolla. Ja nyt sovittiin, että jutellaan tiimin näkökulmasta ja juurikin sen johtamisen, vuorovaikutuksen, sen yhteistyön näkökulmasta meidän teemoja mukaillen, että miten me rakennetaan semmoista tietoista me-ajattelua, semmoista kollektiivista todellisuutta, miten me voidaan vaikuttaa siihen uskomusjärjestelmään, mikä meillä jaettuna sen tietyn yhteisön kesken on. Kiva, kun olet Saija taas juttelemassa mun kanssa täällä. Jee, ihanaa Anna. Niin, eli tavallaan miten me luodaan se yhteinen identiteetti, että meillä on yhteinen suunta, yhteinen selkeys. Kyllä. Ihanaa. Jee. Jos lähtee siitä lähtökohdasta, että no vaikka työelämässä tällä hetkellä on se arjessa elämässä muuallakin, niin aika paljon on semmoista tyytymättömyyden tunnetta. Ja sitten kuitenkin muutoksia tulee jatkuvalla syötöllä. Koko ajan on joku uusi juttu tulossa tai menossa. On paljon paineita ihmisillä, sitä kiireen tuntua, stressiä, kun sitä tekemistä ja ajateltavaa ja hoidettavaa on keskimäärin tosi paljon. Se on aika semmoinen, no välillä ihan jopa helvetillinen tila. Ja jos siinä on sitten ne uskomukset vahvistamassa sitä todellisuutta, niin se käy kyllä aika raskaaksi. Mä en kerkee, mä en jaksa, mä en pysty, ei nääkin vielä. Miten ihmeessä mä hoidan nämä kaikki? Tästä ei tule mitään ja ei me selvitä ja taas tuli lisää duunia ja tuokin vielä kaatuu päälle. Ne on juuri niitä tavallaan asioita, mitkä sitten vetää myös syviin mutiin. Kyllä. Ja sitten niin, jos se kollektiivi vielä vahvistaa sitä, että kyllä. vaikka työkaveri tai aviomies tai seurakaveri myöskin ruokkii sitä negatiivista kierrettä, niin siinä ollaan herkästi kyllä aika syöksyssä. Ja siinä on vaikea myös luoda mitään uutta, kun ollaan siellä syvyydessä ja semmoisessa ehtyvässä maailmassa. Ja se vie ihan hurjasti energiaa. Että ei sitten taho olla energiaa vaikka siihen itse varsinaiseen tekemiseen, mitä siinä olisi tekemässä. Että se kuormitus niistä uskomuksista vie tosi paljon voimia. Ja kun me puhutaan uskomuksista, niin me puhutaan nimenomaan siitä kokemuksesta ja meidän tulkinnasta siitä asiasta, mikä on. Että on ihmisiä, joilla voi olla paljon tehtäviä ja ne voi olla ihan, ei niillä ole huolen häivää niin sanotusti, koska niiden tulkinta on siitä toisenlainen. Niiden tulkinta voi olla vaikkapa, että no, teen sen, mikä kerkeen ja sitten se jää. Tai mitä ikinä lieneekään, että tavallaan jos se meidän yhdistynyt kokemus on nimenomaan tyytymättömyys, todella kova paineistettu tila, niin jo meidän kehokin menee semmoiseen tietynlaiseen ylivireystilaan ja semmoiseen selviytymistilaan. Joo. Mulle tuli itse asiassa tässä muutama päivä sitten mieleen ehkä ihannoitu kuva agraarikulttuurista. Mä oon siis maalta kotoisin ja siellä kun lapsuudessa tehtiin kaikenlaisia maatilan hommia, niin jotenkin mulla on semmoinen, mä oon ehkä itse uskomusjärjestelmässäni värittänyt sen kuvan sellaiseksi, että se oli semmoisessa tietynlaisessa flowssa kuitenkin se arki tapahtui ja siinä yhteydessä siihen ympäröivään luontoon ja maailmaan, että vaikka kun oli heinänteon aika, niin sitten sitä tehtiin se tietty määrä ja sitten oli kuitenkin
aikaa aina ottaa tauot ja juoda kahvit ja sitä tehtiin jotenkin semmoisella luontaisella rytmillä. Et jotenkin se työn tekeminen oli semmoisessa sille kuuluvalla paikalla. Et se ei ottanut ylivaltaa, vaikka se oli hyvin kausiluontoista vaikka. Niin silti se jotenkin oli hallinnassa se, että mitä tehtiin ja mikä oli omassa vaikutusvallassa. Saatko sä yhtään kiinni? Saan täysin kiinni, ja itse asiassa toi on mun mielestä ihan järjettömän hyvin sanottu, koska siis kun mietitään esimerkiksi, jos kuvitellaan nyt vaikka tietotyöläinen, että ketä on vaikkapa etätöissä tai välillä käy toimistolla ja taas etätöissä, sit siinä vaiheessa se, se fokus menee lasermaiseksi fokukseksi siinä työtehtävässä, jolloin siitä häviää se semmoinen luonnollinen rytmisyys, siitä häviää se semmoinen kausittaisuus, siitä häviää se semmoinen, just toi mitä sä kuvasit. Siitä tulee tilalle vaan se, että tämä ja seuraava ja seuraava ja seuraava. Ja sitten se on ehtymätön lähde stressiä pahimmillaan. Ja kun kuvat sitä noin, niin sitten vielä tunnistan sen, että siinä oltiin myös kehossa. Että siinä tehtiin Niin, niin kuin ruumiillista ja sitten siinä tehtiin näkyvää. Että siinä se työ palkitsi myös itsessään, kun näki, että okei, nyt on lato täynnä heiniä ja hommat on hoidettu. Hyvin tehtiin tämäkin. joo. Ja siinä oli ehkä sitten kuitenkin sitä semmoista tiimihenkeä. Mä tiedän niin kuin puhuessani jo, että todellakin romantisoin tämän tilanteen. Se ei ollut aina niin hauskaa, ei myöskään lapsen näkökulmasta. Mm, Aina mm. piti kitkeä ja piti tehdä sitä ja tätä, mutta niin kuin tietyt elementit siinä oli kohdillaan. Niin mitäpä sitten, jos me pystyttäisiin ottamaan niin kummastakin maailmasta osia ja saamaan sitä semmoista, että viedään niitä asioita konkretiaan, saadaan tauotettua sitä työtä, saadaan sinne sitä fyysisyyttä, jolloin me palaudutaan yhteyteen meidän kehossa, jolloin me ollaan läsnä. Niin ehkä sitten sen lähtee rakentamaan sitä meidän taivasta. Että jos se toinen vie niin helvetillisen oloon, niin mitäpä sitten, jos me päästäisiin pikkuhiljaa rakentamaan sitä meidän taivasta siihen toivoon, innostukseen, tai että se olisi kestävällä pohjalla. Joo. Ja sitten mulle tulee mieleen tästä omastakin kertomuksesta se, että se miten me kerrotaan, minkälaista tarinaa me kerrotaan, minkälaista narratiivia me viljellään, niin sehän vaikuttaa ihan hurjasti. Et kun mä kerron sen tälleen kauniisti väritettynä maalaismaisemana, jossa on heinäkuun lämmin päivä ja siellä on mukavat eväät ja heinähangot heiluu, niin se saattaa kuulostaa tosi idylliseltä. Mutta samalla tavalla me voidaan siinä omassa tiimissä tai yhteisössä kertoa semmoista narratiivia, joka on meille hyväksi. Ja siis myös ihan tietoisesti Hmm. jakaa niitä ja tehdä näkyväksikin niitä. Tulee mieleen noi arkkityypit, jotka meillä tässä pyörii teemoissa muutenkin. Mutta että arkkityyppien kautta voi lähteä esimerkiksi tiimissä luomaan semmoista identiteettiä tietoisesti, että no hei, minkälainen tämä meidän tiimi-identiteetti on, minkälaisia me ollaan, mitkä asiat on meille tärkeitä, mikä on meidän arvomaailma, mikä on se merkityksellisyys, se meidän missio, mistä me innostutaan ja sitten lähteä ruokkimaan just niitä kertoa sitä tarinaa, tehdä se näkyväksi sanoin, kuvin, symbolein, vaikka musiikilla tai miten tahansa, että se on siinä arjessa läsnä. Vahvistaen sitä kokemusta ja sitä myönteistä polkua. Joo, ja se jotenkin luo semmoista selkeyttä siihen. Jos ei me tiedetä tiiminäkään, että kuka me ollaan, niin se on aika hajanainen, Mm. pirstaleinen. Yhdellä on yhdenlainen näkökulma ja toisella toisenlainen näkökulma, mutta että se kaunis lopputulos voisi olla se, että muodostuu semmoinen hieno mosaikki, että ne Mm. kaikki palaset sopii siihen ja kun se mosaikin näkee, niin tajuaa sen kokonaisuuden kauneuden. Eli se, niin kuin tavallaan jokainen näkee oman osansa siinä Mm. papelissa, mikä se mun osa on. Ja se tuo myös sitten taas
sitä turvaa, luottamusta, Merkityksellisyyden kokemusta. Mm. merkityksellisyyttä ehdottomasti, sitä yhteyttä ja sitä, no sieltä vaikka sen merkityksellisyyden kautta, niin myös semmoista jaettua intohimoa, että Mm. mikä se meidän yhteinen Kyllä. on, tarkoitusta, itsensä ylittämistä. Siis tiimihän on parhaimmillaan tosi semmoinen tarttuva. Meillä oli tunteiden jaksossa puhetta siitä, että miten tunteet tarttuu. Tiimissä ne tarttuvat tunteet vahvistaa myös niitä uskomuksia, että jos meillä on joku hieno visio, me päästään sitä kohti ja me kerrytetään koko ajan sitä luottamusta, niin se lisää sitä meidän rohkeutta ja se ruokkii sitä hyvää kehää, että se tarttuu se rohkeus ja innostutaan siitä. Sehän on parhaimmillaan just sitä flowta. Ja sehän on sitä niin kutsua yhteyteen. Meillä tehdään näin. Me Mm. haluamme näin. Meidän yhteinen missio, meidän yhteinen tarkoitus, meidän yhteinen me, nimenomaan me. Joo, ja semmoista tervettä ylpeyttä siitä ryhmästä, semmoista hyvää, Joo. nöyrää ylpeyttä, että hei, me tehdään tämä ja me pystytään tähän ja tästä tulee hieno juttu ja tavallaan sillä, no vaikka pelolla ei ole niin paljon sitten tilaa siinä, Mm. niillä huoliajatuksilla. Ja toisaalta taas sit, jos miettii sitä toista näkökulmaa niin toistepäin, niin se, että jos sulla on semmoinen työyhteisö tai työpaikka tällä hetkellä, missä sua niin vähän niin varot, miten sä sanot tai miten sä teet tai mitä sä oot, niin mitäpä sitten, jos sä oikeasti, että mitä sä tekisit toisin, jos sä et pelkäisi sitä, että miten sua kohdataan tai miten sut tulkitaan. Ja siihen sitten kylkeen se, että kun sä teet niin, kun sä uskallat olla itsellesi tosi, niin sä saat sillä tarttua toista rohkeutta ja luottamusta myös muihin. Aivan, joo. Toi on hyvä kehä. Se vaikuttaa myös, siis tulee paljon mieleen esimerkkejä, että mistä se vaikuttaa, vaikka ajatellaan, että miten muuttuvassa maailmassa me eletään ja koko ajan tulee niin ulkopuolelta syötteitä, joihin meidän pitää reagoida ja ihmisiltä vaaditaan tosi vahvaa joustoa ja resilienssiä, niin myös jos se tiimiuskomukseen kuuluu, että meidän tiimi on muutoskykyinen, pystytään vahvistamaan sitä jollain tapaa. Vaikka lähdetään hakemaan semmoisia pieniä kokeiluja, saadaan niistä onnistumisia. Pala palalta lähtee rakentamaan sitä uskomusta, joka ruokkii niin oikealla tavalla sitä hyvää sutta. Mm. Ja sitten toisaalta, että kannattaa rakentaa sen kyljessä vahvistamaan sitä niin semmoisen tietynlainen kannustuksen kulttuuri, koska sen kannustuksen myötä sillä vahvistetaan sitä yhteistä hyvää ja sillä vahvistetaan sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta. Hyvä sinä, hyvä, että teit näin. Kiitos, että teit noin. Hyvä, että sanoit tässä. Toi merkkasi mulle paljon, että sanoit näin. Kiitos, kun sä laitoit sen mailin. Kiitos, kun sä teit tämän asian. Kiitos, kun sä veit sen mennessä. Se kiittäminen ja kannustaminen pienistä asioista, niin se itse asiassa vahvistaa sitä vastaanottamiskyvykkyyttä ja sitä yhteyttä. Ja sä oot tosi hyvä Saija tässä kiittämisessä ja kannustamisessa. Se on oikeasti, mä annan nyt tässä sulle kiitosta, että se on oikeasti sun supervoima, että sä teet näkyväksi ja sanotat ja se varmasti saattaa olla ihmisille jopa niin vaikeaa just ottaa Joo. vastaan sitä, koska se ei ole niin meidän suomalaisessa kulttuurissa vielä vahva, että meillä on paljon, nyt jos puhutaan Mm-hmm. uskomuksista, niin meillä on semmoisia kollektiivisia uskomuksia, että ei pidä ylpistellä tai liikaa kehua Joo. tai kaikkea just päinvastaista. Tässä kohtaa voisin antaa pienen tarinan tähän. Että muistan, kun tutustuin rakkaaseen ystävääni. Meni tovi, itse asiassa vuosi, että hän mulle totesi meidän tutustumisen jälkeen, että hänellä kesti hetken aikaa miettiä, että hän on niinku oikeasti päänsä puhki miettinyt, että mitä sä yrität häneltä saada, tai mitä sä yrität hänestä, niin onko hänellä jotain sellaista, mitä sä haluat häneltä tai muuta vastaavaa, että hän ei niinku ymmärrä sun motiivia, miksi sä kehut minua. Ja se oli itselle tosi semmoinen niinku pysähdyttävä hetki, koska
itse luontaisesti täydellisesti, oli vaan automaattisesti kiinnittänyt huomiota ja sanonut sen ääneen, että onpas sulla hyvännäköiset hiukset tai onpas sulla hyvännäköinen matto, onpas toi hienon näköinen toi taulu tai niin kuin mitä tahansa. Koska se osui silmään tai osui mieleen tai tuli tarve sanoa se ääneen. Eikä siinä ollut mitään sen enempää motiivia taustalla. Mutta että se havahdutti miettimään sen, että mitä tapahtuu. Ja sitten itse asiassa olen kertonut tätä omille tiimeille, mitä olen johtanut, niin tätä esimerkkiä ihan sen takia, että he sietävät, koska he eivät olleet tottuneet aikaisemmin samantyyppiseen. Niin tämä oli hyvä esimerkki, minkä mä sain lahjaksi häneltä tavallaan kertoa eteenpäin. Kaikki ei ole tottunut eikä siedä sitä hyvää. Eikö aika jännä, että miten meillä on semmoista uskomuskulttuuria niin vahvasti, että sen negatiivisen kun vahvistaminen on niin normaalia ja niin läsnä ja hyväksyttyä. Joo, Ja sitten taas se positiivinen, joka meille tekisi hyvää, joka veisi meitä oikeaan suuntaan tiiminäkin, niin se on vielä niin uutta. sanotaan, että tämä itse asiassa vähän on jopa surullista. Mutta toisaalta asia kerrallaan ja askel kerrallaan. Jälleen kerran tulee mieleen Simon Sinek, johon olemme viitanneet aikaisemminkin, mutta tässä yhteydessä hänen tämä finite game ja infinite game Mm. esimerkiksi. Eli siis se, että jos me ajatellaan, että se toisen kehuminen on multa pois, Joo. tai että me jotenkin vaikka kilpaillaan, tai tässä nyt pitää jotenkin niitä omia etuja puolustaa, Mm. niin silloinhan se on just sitä semmoista finite game, eli meillä on semmoinen kilpailuasetelma. Mm. Kun sitten taas tuossa kannustuskulttuurissa esimerkiksi, niin siinä voi olla taustalla tämmöinen päättymätön peli, että ei tämä ole meidän välinen Ei, kilpailu, tai ei meidän tiimille tee ei. hyvää se, että me lähdetään niihin niukkuuteen tai siihen kiinnittämään niihin vastoinkäymisiin huomiota, vaan miten me voidaan ruokkia sitä, että päästään sinne parantamaan sitä kokonaisuutta yhä Se paremmin. ei ole multa mitään pois. Päinvastoin, kun mä annan palautteen, vaikka anna sulla siitä, että sä olet aivan huikea valmentaja. Mä oon ollut sun valmennettavana ja sulla on semmoinen lahja tuoda ihmisten lahja näkyväksi. Niin tämä ei ole minulta mitään pois, kun sen sanon ääneen. Päinvastoin, minä tiedän, että se tulee moninkertaisena takaisin jostain päin. Ja mulle ei tarvitse saada sitä juuri saman tien nyt takaisin, vaan mä luotan siihen, että hyvä pitää huolen hyvästä. Eli uskomusjärjestelmä, minun oma uskomusjärjestelmä, mitä minä julistan eteenpäin. Kyllä, kiitos palautteesta ja uskon Mm. samoin. Uskon siihen, että se hyvä ruokkii Mm. hyvää ja se energia, mikä susta välittyy, niin se vaikuttaa siihen. Ja toisena näkökulmana tuohon, että juurikin jos me niin kuin vaikka tiimissä pystytään tunnistamaan ja antamaan palautetta jokaisen siitä niin vahvuuksista, että ne tunnistetaan, niin miten paljon hienompi se mosaikki on, kun jokainen saa tuoda sen taas sen parhaimman lahjansa siihen yhteiseen pöytään. Sepä se. Tiedätkö, mulla oli tiimin kanssa semmoinen tapa, perjantaisin meillä oli semmoinen fiilismittarin tuloksen kertominen, jossa oli yksi kohta, että kannustetaan toinen toisiamme, eli annetaan myönteistä palautetta toisen tekemisestä. Ne ihmiset lähti sieltä perjantain viettoon lentäen, kun sieltä, tiedätkö, kun sä kuulet hyvää palautetta susta siltä viikolta. Ja se jotain ihan niin kuin sellaista, että wow. No niin, nyt työkone kiinni ja ei kun menoksi. Ihan huikea. Että toi oikeasti on nähnyt vaivaa ajatella minusta noin, että oikeasti näkee mut noin. Hmm. Joo, ja silloin se on kaikista vaikuttavimmillaan se hyvä palaute, kun se on justkin myös se palautteen saaja kokee, että se on totta. Se ei ole vaan semmoista yleistä tai pinnallista, vaan että on oikeasti joku konkreettinen esimerkki, varmasti nyt teillä on ollutkin. Joo.
Ja toinen, mihin kiinnitän tuossa huomiota, niin hieno, että se on ollut semmoinen tapa, että se Joo, on ollut jatkuva prosessi. joo. Koska jos sä kerran saat, niin vaikka oli se työkaverilta tai pomolta tai keltä vaan niin palautetta, niin kaikkihan me tiedetään, että se valuu vähän hanhenselästä. Mutta sillä alkaa olla vaikuttavuutta, jos se on joka perjantai toistuva ja sä tiedät jo ja sä ehkä alat pikkuhiljaa uskomaan siihen ja ehkä sä lähdet levittämään sitä tapaa myös, vaikka viet Mm. sen energiasi sinne sitten kotiin mukana. Siinä kuvasit, että miten iloisena he lähti sieltä. Niin se on hyvä, että se on joku prosessi tai joku sidottu just johonkin niin Mm. jatkuvuuteen se toimintatapa. Ja tuommoinen ei vaadi aikaa. Tavallaan jos ajatellaan, että lähdetään niin rakentamaan uutta uskomusjärjestelmää tai organisaation kulttuuristahan Mm-hmm. tässä myöskin puhutaan, niin ne ei ole välttämättä kalliita tai aikaa vieviä juttuja kaikki, vaan just noilla pienillä jutuilla voi tehdä ihan hirveästi, kun se toistuu. Ja sitten toisaalta se, että siinä vaiheessa, kun meilläkin kun oli hanke, niin me silloin ihan heti alussa, ihan ensimmäiseksi, siis olisiko ollut toisella työviikolla uusien tiimiläisten kanssa, tehtiin meidän tiimin arvot, meidän käyttäytymissäännöt ja meidän omat käyttäytymisohjeet ja tietyllä tapaa käytiin läpi vielä sitä, että minkälaista me halutaan, että se meidän yhteisolo on, mikä rakentaa luottamusta, mikä rikkoo luottamusta meidän mielestä ja kaikkea tällaista. Niin sen myötä me vahvistettiin sen meidän ydin vahvaksi yhteisöksi. Et meillä oli yhteinen identiteetti sen myötä. Me tehdään näin. Meillä puhutaan näin. Meillä käytetään näitä asioita. Jolloin siihen oli myös helppo palata. Kun mehän sovittiin siellä näin. Mehän tehtiin näin. Ja siitä se hyvä lähti kerryttämään ja lähdettiin varsinkin etäaikana miettimään, että miten me saadaan tämä toimimaan. Ja tehtiin. Niin tavallaan se ei aiheuttanut siellä pohjalla semmoisia epävarmuuksia, että kuka mä oon, miten mä liityn tähän, miksi me ollaan täällä, mitä tämä homma on, tykätäänkö musta, kuulunko mä nyt, onko mä ulkopuolinen, onko mä ihan tyhmä, kun mä en nyt ymmärrä tai on. Ja semmoisia niin pelkoja päästiin purkamaan heti siinä alussa. Kuulostaa, että ton tyyppinen ohjelmointi just vahvistaa sitä vastuunkantoa, sitä, Joo, että jokainen itse sitten jo haluaa kokea, että musta on tähän ja mä saan tehdä tämän ja jopa siis semmoista positiivista painetta, että joo, koska mulla on tämä vahvuus, niin tiimi varmaan ajattelee, että mä voin tämän hoitaa. joo, kyllä. Siitä tulee semmoista tietoista, aktiivista toimintaa, että omilla valinnoilla alkaa sitten toteuttaa sitä hyvää. Ja sillä vahvistaa tavallaan sitä automaattista luottamusta, sitä semmoista, mihin tukeutua. Kyllä, se on jotenkin niin semmoinen, mulle tulee vaan semmoinen juuriverkosto Joo, just näin. mieleen. Vaikka jotenkin tämä on vähän hähmäinen asia puhua, mutta se on niin jotenkin syvät juuret ja mihin kaikkeen se vaikuttaa nämä uskomukset. Että se on Kyllä. niin kuin aivan ratkaiseva tekijä siinä, että miten me nyt toimitaan suhteessa itsemme ja suhteessa muihin. Ja sitten toisaalta, jos miettii työyhteisöjä, mitkä on ollut pitemmän aikaa jo yhteensä ja siellä ei välttämättä ihan hyvin toimi yhteen, niin ei ole koskaan myöhäistä. Aina on mahdollisuus rakentaa sitä yhteyttä. Aina kun me tullaan pöydän ääreen ja lähdetään miettimään vaikkapa persoonallisuusteorioiden kautta tai joku tämmöisen yhdistävän tekijän kautta, niin kuin esimerkiksi valmentaja tulee niin vetämään jonkun setin, se on niin semmoinen, se on mahdollisuus, se on itse asiassa kutsu yhteyteen. Hyvä, kun sanoit vielä sen ääneen, että siis on paljon paikkoja, missä jotenkin se tilanne tuntuu niin tulehtuneelta tai niin mahdottomalta, että ei oikeasti päästä siinä. Siinä totta kai niin kuin varmasti ulkopuolinen apu on jo paikallaan, mutta jos siinä yhtään valonpilkahdusta, jos siinä nähdään semmoista rakentamisen varaa, niin just se klassinen tikapuu-esimerkki, että jos sä lähdet kiipeämään tikapuita ja niissä on ihan hirveän pitkät puolavälit, niin se kiipeäminen on tosi hankalaa, mutta että jos niistä tekee niin
äärettömän pieniä niistä askelmista, että on ihan naurettavaa olla kiipeämättä sitä seuraavaa askelmaa. Että aivan siis semmoisia just niin kuin micro habits, että Mm. puututaan johonkin tuommoiseen aivan minipieneen juttuun. Ja tulee mieleen myös kuuntelemisen ja sen oman asenteen merkitys vielä tässä, että jos lähdetään vaikka, jos ajattelee vaikka esimiehen johtajan asemassa, että lähtee muuttamaan semmoista haitallisia uskomuksia sisältävää tiimi-ilmastoa parempaan suuntaan, niin varmasti se semmoinen aito kuunteleminen ja yrittää kuunnella niitä ihmisiä, että mikä siellä oikeasti painaa, mitä on ne juurisyyt ja niihin kiinni pääsemällä ja sitten sieltä kautta niiden uskomusten muuttamista, mutta myöskin käytänteiden, että niitä viedään Kyllä. käytäntöön just. Mm. Toi oli loistava toi sun perjantai-esimerkki tuohon. Hyvä viitata, että miten se oli pieni, mutta merkittävä, säännöllinen, toteutettavissa, vaikuttava. Mm. Joo, kyllä se sitoutuminen ja esimerkillä johtaminen on tässä kyllä tärkeää, ja on se sitten parisuhde, vapaaehtoistoiminta, työyhteisö, niin kuitenkin se meidän oma vastuu siinä, että mitä me tehdään tai mitä me ei tehdä, niin se vaatii välillä peiliin katsomista. Ja miten me vahvistetaan, mitä tarinaa me viedään eteenpäin, lisätäänkö me pystyvyyttä vai lisätäänkö me sitä, että ei jakseta. Mm. Ja nyt tähän kohtaan itsellä on uupumustaustaa aikanaan, niin että nyt ei ole tarkoitus pimittää sitä, että jos on oikeasti äärirajoilla ja jos on oikeasti sillä, että ei niin kuin fysiologisesti enää pysty tai kykene tai muuta vastaan, niin silloin tarvii hakea apua. Ja se on asia erikseen. Joo. Mutta siinä vaiheessa, kun mulla on kyse siitä, että onko yhteinen narratiivi on semmoinen tietynlainen sulkeva ja rajattu, niin se on asia erikseen. Joo. Siihen voi vaikuttaa ja sitä pystyy muuttamaan teoilla. Ja ehkä semmoinen klausaali muutenkin tähän meidän podiin liittyen yleisesti, että täällä käsitellään ehkä enemmän niitä aiheita, että miten tehdä niin kuin hyvästä parempaa Kyllä, kuin huonosta selviytymiskykyistä. kyllä. Meidän luonteenpiirteet ja meidän taidot on enemmän siihen inspiroivuuteen sopivia ja sitten ehkä varsinaiset terapiat on sitten ja terapeutit erikseen. On todellakin, ja ammattilaiset ne hoitaa ne asiat sit sillä tavalla. Ja me hoidetaan nämä asiat tällä tavalla. Niin. Luontaisesti täydellisesti. Tästä on tullut vähän tämmöinen meidän keskinäinen sisäpiirivitsi, että me upotetaan tämä lause aina jokaiseen. Ehkä me saadaan tuolta tästä palautetta. Mutta me kiitetään kuuntelijaa. Kyllä, me kiitetään kuuntelijaa siitä, että on avoimilla mielillä kuunnellut tämän ja antaa mahdollisuuden myös huomata, missä kohtaa itse on. Joo, ja ehkä jos sieltä jonkun ajatuksen voi viedä arkeen, mikä on se niin naurettavan pieni juttu, mitä voi lähteä testaamaan, että oman yhteisön uskomukset olisi hieman valoisampia. Koska aina on toivoa. Kyllä. Kiitos kun olit mukana. Otamme mielellään vastaan palautetta, kysymyksiä ja ajatuksiasi. Muista, että olet luontaisesti täydellinen.